aika pirskettä on riittänyt meillä viimeisen puolentoista vuoden aikana nyt vähintään. Me ollaan päästy näkemään uskomattomia asioita. Niin kuin esimerkiksi tämä Tavastian keikka tänään. Tää jää mieleen ikuisiksi ajoiksi. Me voidaan sanoa tiivistetysti, että meillä on saattanut hieman vauhti kiihtyä. Ja tästä kiitos kuuluu meikäivästään teille. Teille, jotka kuuntelette meidän musiikkia. Teille, jotka meidän matkassa kuljette mukana. Ja varsinkin teille, jotka olette alusta asti meihin uskonut. Hyvä yleisö! Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukanani juhlimaan. Tää on paikka, jossa kansa viihtyy, täällä tunnelmasta kunnolla tiivissään. Lennän aurinkoon. Kolmas! Kitarassa pastori Kääriäinen! Taiteilija!
Nieminen, El Weiser, AP Vuori, Jalatina, Generaali Vahva, Junnu Nepsu ja te! Tämä oli mieletön elämys. Kiitos Tamastia! Nähdään taas!